Taskurotan videot oli ihan vitun jees. Mä oon oikeesti niinku 100 000 peukaloa Taskurotan videoista. Noi. Ottakaa seuranta Taskurotta. Ottaa kyllä järkyttävää. Ei muuta kuin iso kiitos täältä. Meitsi kiittää. Moi, mun nimi on Sampsakurri. Tällä videolla puhutaan näytönohjaajien hinnoista. Ja rahani riittää. No niin, tästä se. Sitten ilta lähtee käyntiin, eli... Minä tunnen, kuinka vauhti kiihtyy. Tule mukanani juhlimaan. Tää on paikka, jossa kansa viihtyy. Huomenta, saatana. Kyllä vituttaa nää aikaisin herätä, voi hevoffi. Täällä tulemalla kummalla kiinissaan. Täällä yllätosti vahva kestää. Monen tulikassa aamu on. Mutta kuka muu Luka auttaa äkkiä nyt vittu! Äkkiä vittu, mä oon ihan jäässä! Vittu! Mitä saa vittu? Saatana! Mähän sanon, että mä en vedä vittu enää kertaa! Mä näen, sä oot ruvennu uhkailemaan. Se ei kannata. Mä tein just tos juustohöylä ja siivuja mun pizza päällä. Onpa vaikee peli. Uppoudutaan toisiin. Väärä suunta. Ei, kele! Kuka se siinä? Kuka se siinä? Lähdy pittuun siitä, saatana! Saatana! Minä olen Malisen Miikka, minä olen Puraserveltä kotoasi. No tässä tämä on semmoinen juustomättä. Siinä on ketsuppia, sipulia, suolakurkkua, paprikamajoneesia, jäävuorisalaattia, cheddar-kastiikin. Saa maista. 1-5, niin 5. Sitten tarpeeksi. Miksa! Paljon paina. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa, mutta pleikkari. Se tulee suoraan päähän. Mä lennän sinun kanssasi aurinkoon. Idiot! Kaikki! Kuka sä oot? Mä oon Jutti. Jutti? Kyl tänä Jutti se! Minä oikeasti tulevaisuudesta tullut tänne. Ja minun nimi on Julius Jupiter. Mutta kuka voisi meitä estää, kun mä lennän sinun kanssasi aurinkoon. Suosikkieläin on pupu. Oot sä silittänyt pupua? Eh. Oot sä käynyt katsomassa tuolla noita pupuja? Eh. Oot sä menossa? Eh. Aha. Mitä vittua tää nyt meinaa? Mä oon vittu pelaton mies! Mä oon vittu pelaton mies! No niin, voi vittu.